Heippa löölö, heippyli päivyli, heissan söösö, mitä vittua saatana. Monesti tehdään olutarviointeja, viiniarviointeja tai viskiarviointeja, itse asiassa viinaarviointeja, mikä vitun viski. Mutta tällä kertaa tehdään tupakka-arviointeja. Me tiedetään kaikki, että tupakoilla on niin helvetisti erilaisia eroavaisuuksia. Nyt ei puhuta sikareista, vaan ihan röökeistä. Ja meillä on täällä 6 eri vaihtoehtoja, joita voidaan testata. Siellä voi olla mallua, siellä voi olla LM ja kaikkea muuta jännää. Ja tää on tosiaan täysin journalistista sisältöä, me ei mainosteta mitään. Saatettiin hieman saada muutama miljoona tuolta eräältä nimeltä mainitsemattomalta tupakkayhtiöltä. En ole vetänyt mitään ennen tätä videota. Ja mitkä on fiilikset, Iiris? Mua vähän ahdistaa tämä mun aamuröökin. Jarkko, sulla on mikki. Osaatko käsitellä sitä? Mä osaan käsitellä sitä jo tässä tilanteessa. Iiris, miksi tää sulle aamuröökin? Mä nukun aika myöhään. Okei, hyvinhän se meni se mikrofonin kestävä. Mähän en polta, niin siinä mielessä tämä on aika jännä tilanne silleen. Mä olen polttanut aikana, kun mä olin nuorempi. Ja siinä vaiheessa, kun mä rupesin siirtyä kamelia polttamaan, kaverit kommentoivat, että se on vahvaa. Mä tosin, että mä tein jotain väärin ja lopetin polttamisen. Pasi, sä oot polttanut, mutta mikä sun tilanne on nyt? Mä oon lopettanut tupakan polta. Tervetuloa tähän ohjelmaan. Kiitos. Ja poltan jälleen tupakkaa ensimmäisen kerran sitten muun TV:n synttäreiden, ja se oli ainoa kerta, kun tänä vuonna olen polttanut tupakkaa, joten mielenkiintoiset 6 tupakkakokemusta tulossa tässä seuraavaksi. Me tosiaan ei pidetä tästä taukoja, me vedetään nämä kaikki putkeen, koska senhän saa siinä viimeisessä varsinkin ne parhaat aromit esiin siitä tupakasta. Vähän pelottaa, koska on just päässyt sitä keuhkoähkystä ja liman sylkemisestä eroon. Kauan sä oot edes polttanut tupakkaa? 16-vuotiaasta saakka, eli siis noin 8 vuotta. Miksi poltit 16-vuotiaana? Mä olin Helsingin kuvataidelukiossa, se oli tosi siistiä silloin siellä. Mä olin Ressun yläasteella, mä olin polttaa siellä ekat verin joskus 14-vuotiaana. Mä olin Itä-Helsingin kylmillä vaarallisilla kaduilla 15-vuotiaana. Ihan vaan sosiaalisen painostuksen takia. Pikkuopalahden ala-aste 8V. Niin, mutta silloin kun mä otin nuori, silloin tupakan ikäraja oli 16 vuotta. Niin ainakin. Mm. Hyvin meni, mutta sullakin mikrofonin käytti. Se oli aika kauan aikaa. Se oli viittaus. Taas. Okei. Niin. Pitäisikö meidän? Joo. Pitäis meidän? Tämä on siis ensimmäiset. Ensimmäiset. Ei kuudennesta, vaan ensimmäistä. Elikkä ottakaa itse tietenkin, koska... Eli näistä on teipattu tuo merkki piiloon. Kyllä näin on, että me ei tiedetä tosiaan, että mikä tupakka on missäkin kyseessä. Olimme toivoneet ainakin spesiaalitupakoita ennen tätä, mutta musta tuntuu, että meidän paska tuottaja on käynyt tärjätä hakemassa muutaman tupakka-aski ja jakanut ne parhaansa mukaan. Kuka haluaa aloittaa? No, sulla on sytkäri, niin... Niidekselläkin on sytkäri. Tehän sellainen rakkaussytytys, laita yksi liekki, niin puhalletaan maalaisia. Tekin voisit tehdä rakkaussytytyksen. Joo. Ei tää. Maistuu tupakalle. Maistuu muuten yllättävän hyvältä näin pitkän ajan jälkeen. Se maistuu sitten samalta kuin silloin 15-vuotiaana, kun ensimmäistä kertaa aloitti polttamaan. Mä muistan ekan tupakan, kun mä kävin sen salaa polttamassa siellä Ressun yläasteen vastakkaisella pihalla, niin nikotiini humahti saman tien päähän. Mulla tuli niin humalainen olo. Mulla ei honuksu sen niin, koska mä en tiennyt, mitä vedetään henkeä. Mä vedin poskareita. Mä ostin mun ensimmäisen tupakkaaskin niin sillä, että mä menin nostamaan iltasanomat samalla, koska se oli asiallista ja aikuismaa, että sanoin hyvää huomenta. Saisinko yhden punaisen Marlboron ja tämän iltasanomat? Kiitos. Ja sain. Luitko sitä iltasanomia koskaan? Heitin sadeihin paroskiksi. Meillä oli taas silleen, että kaikki aina tiesi jonkun yhden kiskan, missä myydään alaikäisillä. Mutta toinen, mikä oli jännä, että se oli sellainen hirveä kuumotus koko ajan, että kuka vetää poskareita. Ja sitten niinku juoruttiin silleen, hei, tiedätkö se, että se tyyppi, kun se on röökiä, se veti poskareita tai muuta. Oliko tämä sama, Iris? Ei. Meillä kaikki kyllä osas polttaa röökiä. Haluatko joku selittää, mitä väärää vetää poskareita? Ei, mä en tiedä. Mä muistan, mä olin rippileirillä 15 kesänä ja sitten mä olin siellä henkaamassa kovempien jätkien tyyppien kanssa pyrkimässä joukkoon ja ne sanoi, että niin, Jarkkokin polttaa. Sitten ne sanoi, että sä poltat poskareita. Sitten ne neuvoi mulle, että niin, ota savua suuhun ja sano, aita vittu. Mies oli, hevone. Sitten ne nauroi, kun mä sanoin, aita vittu, ja mä yskin. Oi sinun pientä. Okei, olet maisteltu tarpeeksi tätä ekaa röökiä? Kyllä ollaan ja aloittaa minusta, koska mä oon kaikista isoin mies, en ole itse asiassa Pasi, on mua isompi. Mutta aloitetaan kuitenkin musta, eli mä sanoisin, että... Mun tulipää meni siinä. Kyllä tää niinku tupakka on, ja mä en osaa sanoa mitään muuta kuin, että tää on varmaan semmonen 3/5.
Iiritsevät lopettaa sen polttamisen, ei tarvitse koko röökiä vetää. Ei aamun röökiä pitää vetää. Niin, mä sanoisin kanssa 3-5. Vähän hankalaa, kun sydän alkaa tykyttää saman tien. Nikotiinin nousut. Mutta joo, ihan jees. Sä oot vetää näitä piriä ennen tätä? En. Se tuli vaivautuneesti. Mutta, mulla on itse asiassa arvaus myös tuosta, mitä tuo, saatiinko me sanoa niitä arvauksia kommenteissa? Ei! Ei, no ihan vitussa. Sain kyllä nyökyt, että sai. Saa sanoa. Sanotaan nyt, koska mun mielestä on hauskaa, että me saadaan sitten tietää jälkeenpäin. Oma veikkaukseni oli punainen Marlboro, ainakin maistui hyvin paljon siltä. Ainakin punaiselta se vaikutti. Voi olla, että on näin pitkän tauon jälkeen täysin väärässä, että voi tuntua laittikin vahvemmalta. Se tuntui hyvin perustupakalta. Tupakan polttajat tietää, ei siinä mitään spesiaalimakuja ollut, mutta ei myöskään mitään sellaista, mikä veisi mua poispäin siitä tupakasta. No mä en kyllä arvosanaksi voi antaa mitään muuta kuin alhaisen, koska eihän tämä hyvää ollut. Mutta se oli yllättävän kevyt polttaa, jopa minä kun veri vähän henkeä, niin en rupenut yskemään. Veikkaa, että se olisi voinut olla jotain laittia olla, mutta kun ei kiinnosta merkit, niin ei kiinnosta. No mä annan tälle 2-5, vähän niin kuin Pilsner Urkelille hyvän olutohjelman ekassa jaksossa. Mä voisin pitää kans olutohjelman sitä tasoa yllä, että mä aloitan heti kärkeen suurella arvosanalla, mutta en tee niin. Hyvin perustupakka, puolikka, ettei saanut antaa, joten annan, koska se oli ensimmäinen pitkään aika, se maistui hyvältä, annan 3-5. Siirrytään seuraavaan. Etteikö te anna mitään kommentteja tai? Ei kiinnosta, ne ei kiinnosta, mutta Iiris vaan. Ei, no mun mielestä oli ehkä sinistä. Okei. Okay. No. Mikä arvosana? Mä annoin 3-5. Sanoitko sä sen? Joo, sanoin. No, 3-5. Hei, seuraava tupakka. Jarkko, tästä tulee hauska ilta. Olkaa hyvä. Naiset ensin. Hyvä juhu. Ole hyvä. Miksi tää on? Et nyt kun se on, me voidaan vähän rullata sen. Älä katso sitä. Ei mä katso sitä. Mä katson sitä koko ajan. Kuka nää on tehnyt? Mä en tiedä. Oi vittu. Voi vittu. Täällä alkaa haista baarilta pikkuhiljaa. Semmoinen tupakkakoppi fiilis on. Ja... Muistatteko, että nyt meillä on vain 2 mikrofonia? Muistatteko muuten sen ajan, kun baarit haisi vaan röökiltä? En muista, en ollut silloin vielä baareissa hirveämmin. Täytin 18 vuonna 2007. Mä kohta näen, mikä toi Pasi rööki. Se oli loppupeleissä ihan helvetin hirveätä aikaa. Pasi, sun rööki näkyy melkein, ehkä. Se mä en ole nähnyt sitä. Peitä se! No niin, nyt ollaan Flavor Countryssa. Okei, no niin, huhhuh. Ootteko te muuten koskaan tehnyt, mä muistan, pidä tuota mikkiä hetki. Niin jotkut teki tämmösiä käsipongoja. Toi on hienoa, toi on tosi hienoa. Ala-asteella jotkut pahikset teki niin, että ne pisti aina pussiin sen savun ja sitten pysty polttaa sen uudestaan. Okei, tää ei oo mun oma juttu, mutta muistatko, tää on Blue in the Face-elokuvassa, että niin natsit elokuvissa, ne polttaa röökiä tälleen tässä välissä. Yes, yes, we know who you are. Niin mutta onkin. Mm-hmm. Mulla itse asiassa yksi muisto lapsuudesta, faija ei enää polta, mutta se teki monesti sillä, että se poltti ja veti noita saippua kuplia sen jälkeen, niin se tuli semmonen hieno savu keskellä. Mä tykkäsin lapsen hirveästi. Se oli lapsiystävällistä. Se passiivinen tupakan poltto jäi siinä, kun se jäi sinne kuplan keskelle, niin siinä ei kukaan lapsi kärsi. Mä olin silleen faijalle, niin kuin, hei, saanko mäkin vetää röökiä, että mä voin vetää noita saippua kuplia, mutta sit se ei antanut, mutta niin kuin, se on hyvä kasvatus. Faija poltti punaista Marlboroa, kun mä olin pieni. Mä kävin aina haistelemassa niitä röökiä, koska ne tuoksu, se tupakat, polttamaton tupakka tuoksui mun mielestä tosi hyvältä silloin, ja niin mä tykkään sitä hajusta, ja sit se jossain vaiheessa lopetti, korvasi sen ruoalla, ja sit se vähän niin kuin sai mahaa. Se oli tosi laiha. Hieno tarina. Nyt ollaan tästä tupakasta puhuttaessa, niin Iiris näki jo, mitä tää on, eli ilmeisesti joku semmoinen, mikä on helppo tunnistaa. Ollaan Flavor Countryssa, mutta nyt tuntuu vähän ehkä jo vahvemmalta kuin se äsken, eli nyt voi olla punaista helposti. Ei ole ehkä Lucky Strikea, en ole ihan varma, vähän semmoinen on maku, mutta nyt on vahvempaa. Onko mitään makuhaittoja? Ei ole makuhaittoja, mitään hyvin pehmeä maku. On pehmeä. No, on. Mä voisin sen verran sanoa, että niinku tupakkahan on kyllä silleen, että tupakka on niinku todistetusti hyvä laihdutuslääke. Kyllähän se vie näillä tunteen kokonaan. Onko tämä sun laihtuuden salaisuus? Ei. Mikä on? Anoreksi. Ei, jätä pois maitotuotteet ja vilja. Onko vähän söpötyttä? En jätä. No, niin 3 pihviä päivässä pitää miehen pois lääkäristä. Tai jää vielä hautaa lopulta. Onko maut otettu? Ruvetaanko ottaa arvostana kierrosta sitten? Joo. Otetaan taas musta, koska mä oon paras ihminen täällä. Mä sanoisin, että 3-5 maistuu tupakalle.
tällä kertaa tosiaan punaista. Ja mä sanoisin, että siinä on semmoista tupakan makua ihan selkeästi. Maistoitko tupakan? Maistoitko sä värin? Värin? Maistoitko värin? Kyllä musta tuntuu, että taisi punaista, mutta niin kuin, se on vaan se tunne. Mutta säkin poltat sähkötupakkaa nykyään vaan? Mä en ole polttanut pitkään aikaa. Onko noin? Mä en jaksanut. Juho? Joo, mä rakastan sua. Maistuu aika myrkyltä, en kyllä polttaisi. Mä sanoisin 1/5. Vähän liian vahvaa mulle. Liian vahvaa tupakkaa mulle. Olihan siinä siis tosiaan sillä, että mä jaksaisin tämmöistä kokonaista varmaan polttaa. Ja nyt jo niin tulee semmoinen pieni tuskahikki päälle, ei ollut yhtään miellyttävä kokemus. Sanoisin 2/5, koska oli siinä maku kuitenkin. Joo, kyllähän tästä oli joku sellainen robustimpi maku kuin tuossa äskeisemmässä plaadussa. Tiedä sitten, onko se hyvä vai onko se paha. No paha se ainakin on tässä. Kaikki ihmistä varmaan lähdetään sitten keuhkoröntgeniin tämän jälkeen. Mutta mä sanoisin, että tämä on hiukan voimakkaampi kuin äskeinen, mutta että niin ei erotu mautaan silti huonompaan eikä parempaan suuntaan. Mä pysyn edelleen 2/5. En osaa verkata edes en osaa veikata edes merkkiä. Minttu, ole hiljaa. Siirrymme seuraavaan tupakkaan. Mutta lisää kaljaa. Mä itse asiassa saan kaljakierros oikeesti aina välissä, että saa sille okay. Jotain muuta tupakan makua. Cheers kaikille. Mitä puhuit, sori? Kippi selkyn kölkyn kölkyn. Mä itse tiedän, mikä tää rööki on pituuden perusteella, mutta ei siinä mitään. Miksi tässä nimeltä mainitsemattomassa röökissä askissa on pystyssä ne röökit? Onko tää se työmiehen savuke, että kyllä, ei sotki filteripäätä? Työmies, kun se on siellä työässä, niin silloin niin rasvaset kädet siitä työästä, niin sen takia se ottaa sen röökin näin, että se ei mene liikaseksi se kohta, missä imetään, ja sitten voidaan laittaa huuleen, ja sitten ollaan sillä niin kuin, nyt on tehty työtä. Ei tarvitse mitään saimaa tupakkaa tai sitä filtteritöntä putkiröökiä saada enää oikein mistä. Eipä oikein saa. Ja korvikeröökiähän on joskus vedetty. Mm-hmm. Kaikenlaisia erilaisia settejä ja muuta. Petturöökiä. Muistaakseni on tämmöistä petturöökiä ihan, mutta oliko tämä mahorkkaa, mitä Venäjä vedettiin. Ja sen tunnusomaisin piirre oli se, että siellä haisi paska. Ne ei ollut ne venäläiset, vaan se oli se rööki. No ehkä venäläiset myös. Ja vähän vihapuhetta tähän väliin, mutta kerva Iris. Niin, kanankakka kessu. KKK. Hashtag KKK. Jatkuu vaan. Ja että tällainen tupakka tällä kertaa. No tässä aika selkeästi, että kaikki tarvitaan tietää, mitä tämä on, mutta mä voin sanoa tästä ensi fiiliksiä, niin ei tätä niin paljon eroa tuohon edelliseen. Ei siis mun käsittääkseni tämä nimeltä mainitsematon tupakkatuote on niin jonkun verran myös laimennettu viime vuosikymmeninä. Hyvinkin paljon, eli tämä ei ole sitä filteritöntä tappotupakkaa, mitä tämä on joskus ollut, että tämä on nykyään mun tulipää taas karkas, vaan hyvin mietoa ja ympäristöystävällistä ja keuhkoille ystävällisempää tuotetta. Eihän mä edelleenkään tästä tykkää, enkä niin kuin sinun skidinäkään epämiellyttävää. Ei mitään. Mä tunnen, miten kilot karisee. Joo, se on kyllä totta. Siis juoksen tästä kotiin heti tämän jälkeen, mutta ei mitään hyvää sanottavaa. Alkaa pikkuhiljaa rööki puuduttamaan. Muistan, että miksi lopetin. Mulla meni nenään savu. Apua. Se on pohinta, kun menee sivusavua, eli sitä, mitä nousee tuosta röökistä tolleen, niin kun sitä ei polta, sitä menee silmään, se kirvelee. Voin mä kertoa. Mulla oli lukioaikoina yksi kaveri, se oli myöläistä lähtien, niin se tykkäsi polttaa tupakkaa, mutta se ei sietänyt sitä savua, että aina kun se veti röökiä, se otti niinku se veti sen röökin pois naamastaan, joten meidän vitsailtiinkin sitä, että sille pitäisi ottaa synttäjälaiksi tupakkaa ja paketti nessuja, kun se piisi niin paljon ja lähti sitä savua karkuun. Se oli huvittavan näköistä baarissa. Tähän väliin onkin hyvä ottaa tämmöinen, että mikä on huonoin röökikokemus? Mä voin kertoa tähän väliin sen. Sä kerrot jo. Mä en keksi vielä. Mun täytyy miettiä. Mä olin silloin ensimmäisen tyttöystävän luona ja hän tykkäsi polttaa. Ja mä ajattelin, että mennään tupakalle parvekkeelle. Ja siinä sitten istuttiin ja poltettiin rauhassa yhdet tupakat. Ja mä ajattelin, että minä poltan toisen tupakan. Ja tulikin sellainen nikotiiniöveri. Ja mulle tuli niin huono olo, että niinku siitä, sen lopulta siellä oli tyhjä kämppä ja kaikkea. Mutta tuliko intiimistä yhtään, käyn suhmisteista yhtään mitään? Ei tullut. Minä siellä pöntöllä luurasin ja yritin
yritin valella kasvoihin kylmää vettä ja se ilta meni siinä. Ero sitten samana iltana. Ei, vasta paljon myöhemmin se hyväksyi minut. No, no kuitenkin pahimpi on juuri nämä överit. Pahimpi on ne, kun niin Darra aamuna ottaa sen virheen ja vetäsee tupakan. Ja sen jälkeen onkin se seuraavat 4 tuntia siellä sängyn pohjalla tekemässä kuolemaa. En suosittele koskaan Darra-tupakkaa. Ja totta kai klassinen, lähtee tupakalle talvella, ei tajua pukea tarpeeksi, unohtaa avaimet himaan ja odottelee sitten sen 3 tuntia sitä talonmiestä hakemaan minut takaisin sisään lämpimään syliinsä. Talonmiehen tarkoitat äiti. Kyllä. Mä olin hirveässä kännissä ratikka pysäkillä ja mä olen polttaa sitä röökiä. Ja sitten mä olin siinä niin kuin, oho, se meni tuonne hihaan. Ja sitten mä aloin vetää semmoista MC Hammer-tanssityyliä siinä. Ja sitten se vaan palo tuolla koko ajan. Ja sitten mä yritin koko ajan saada sitä. Mä tahtoisin tässä vaiheessa paidan pois. Hienoa mikrofonin käyttöä Juholla kyllä. Tää kuuluu todella hyvin. Ja Jarkko neuvoi mulle, mitä käyttää mikrofonia. Niin tota. Mä lopulta saan sen pois ja sit se oli silleen, että, niinku, että oli siinä tietty onnistumisen hetki, mutta se oli paskin kokemus mulla. Miten Iiris? Sulla on varmaan sepö menkkoihin liittyvä tarina? No ei. Oltiin autossa matkalla jonnekin ja sitten vedin siinä kessua ja tosiaan se tulipää sitten lähti iloisesti irti ja tippui mun tissien väliin ja mä en saanut mitenkään pois, mun piti hakata se niin kuin sammuksi. Se oli aika kivulias kokemus. Se tupakka seksin jälkeen, myytti vai harrastus? Sähkörööki seksin jälkeen on ihan mahdollista. Kyllä se on ihan kiva juttu. Kinki. Sähkörööki seksin jälkeen, mutta ei missään nimessä normirööki. Ei sisällä polttaminen ole koskaan. Kela sitä, kela mitä vitu idiootte vittu makaa vittu tuhkakuppi rinnanpää. Ootte sitten se Joutilan dokumentin. En ole Joutilan dokumentti. Mistä kertoo Joutilan dokumentti? Se on se vittu se joku sota siis jossain tuolla vitun maalaan nää niinku amikset asuu ja niillä on mitään toivoa eikä ne työllistymistä eikä mitään. Olen nähnyt. Ja siinä se leffalla alkaa, se dokumentti lähtee siinä liikkeelle, että se joku saatana vitun bensalenkkari, saatana karhulippis päässä herää aamulla, vetää sen röökiäskin siihen viereen sänkyyn ja rupeaa vetää röökiä sängyssä. Se on niinku se ehkä kuvottavin mielikuva mulla mitä voi ihminen tehdä. Mä oon tehnyt tota joskus mun yksiössä muutama vuosi sitten, olin pohjalla. Luojan kiitos, että mä tykkään susta, koska muuten mä vihaisin sua. Ei, mulla oli karhulippis päässä ja lenkkarit jalassa nukuisin. Mutta ei muuta päällä. Ei muuta päällä. Mutta siis toki tommosiakin tarinoita, niin kuin Juholla oli, että mennyt jossain vittu 16-vuotiaana leikkipuussa semmoisessa vittu, mikä liukuu sieltä ylhäältä, kun semmoinen narusysteemi, ja sitten mennyt tuonne rintojen välin kanssa niin kuin tupakkaan, ja sitten tulipää pitää vaan pitääkin, ettei putoa, ja samaan se palaa vaan. Tuossa mulla on edelleen, ei muuten, arvosana tuolle 3:lle nyt. Aivan totta, 1/5. Joo, tosi pahaa, 1/5. Onko sä antaa vasta mikkiä? 2/5. Mä sanon 3/5. Mä en edes muista, miltä se maistui, mutta siirrytään seuraavaan. Otetaan. 4. Onnen luku 4. Ai, täällä on rööki. Kokeinen temppu. Oho, se oli kyllä 4 000 haaste toi. Se oli. No eihän se! Asi, ole hyvä. Kiitos. Nyt on mieto. Joo. Nyt on todella mieto. Ai että, nyt tulee lapsuus mieleen. Tosi smoothie. Joo, tosi smoothie. Siis tää on light ja tää on helposti polttava. Tää on just sitä joka päivä tupakkaa. Tää on siellä arkihyllyssä, se on pirkkaröki. Mä muistan Hirveet on nauraa sinun, kun on keuhkoissa savua vielä. Mä muistan silloin yhdessä vaiheessa, mä muistan sellaisen niin kuin, tiettäkö kun eliitti-ihmisillä oli aikana sellainen pidempi tupakkapidike silleen, niin kuin, että tupakka laitetaan sinne päähän. Holkki. Mä muistan sellaisen holkki, jossa oli sellainen niin nikotiinia pois riistävä suoratin päässä. Ja sen avulla niin baari-illoissa tupakan polttaminen oli aika turhaa, mutta siitä mä kiskaan, koska se ei maistunut yhtään miltä, oli siistiä laittaa kökki. Samaa mieltä. Tästä tuli mieleen se, että on 2 tapaa vetää henkeen, ja yksi on se, että ikään kuin vetää sitä röökiä niin, että se menee vähän niin kuin poskeen ja sitten niin vetää se henkeen, tai sitten tämä suoraan henkeen. Mihin tyyppiin te menette? Mä itse vedän sillä, että mä vedän eikä poskeen, ja mä niin kuin Juho, siitä. Kerro eikä meille, mihin tyyppiin sä menet? Mä sanoin just äsken. Se niin. Vetää eikä poskeen. Just näin. Just tätä vai? Mitä Iiristä käy? Se on homo. Mennään se eka tähän ja sitten alas. Okay. Mä niinku luulen, että mä en tiedä, teekö mä sen oikein. Katsotaanko mä teen. Mä en tiedä, mikä tyyli toi on. Tää vähän sä, että sä vedät vähän niinku tähän sun niinku vähän imas, et ihan loppuun asti. Ei. Ja sit vedät sen. Joo, just näin. Kyllä se on perinteinen, eli posken kautta lähtee. Pikkusen purskutetaan suussa ja sitten niin alas. Hmm. Ja takas ylös.
Mulle tuli se mieleen, että me ei missään vaiheessa otettu tämmöistä ehkä oikeat maistelutekniikkaa. Tehän tiedätte, että niinku esimerkiksi viinissä on vähän sillä, totta, ja sitten se sylkästää ulos. Sitten, niin, ja sylkästää ulos, mutta niinku, mä en tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä röökesuhteen. Pyöritellään sitä makutua. Sikarihan on silleen, että se savun pitää pyöriä suussa, että se, niinku, tapalla se maku tarttuu kitalakeen. Toimiiko se röökissä? No ei se oikein röökissä toimi, mutta se, sikarissa on vähän se, että vedetään niinku tuohon kurkun päähän asti. Eihän, no, ei missään nimessä. Mitä? Mä olen valehdeltu. Kerro sinä minulle. Jatko on kunnon sikarin ystävä. Niin, kerro nyt sikarin ystävä. Sikari. Sikarihan ei vedetä missään nimessä henkeä, vaan se nimenomaan... Eikö kurkun päähän? Se, niinku... Kurkun päähän, mutta siellä... Niin tähän asti. Mun mielestä, sitten... se on sikarilla liian syvällä, jos rupeat vetää sitä kurkun päähän. Ai liian syvälle? Kyllä. Niin kuin penis, tiedätkö? Mitä? Sikari vedetään niin kuin penistä. Otat sä sinätin irti? Mitä? Esinahka. Jaa, nyt olisi varmaan sitten kommenttia aikaa. Eli tota, joo, vittu. Mä sanoisin, että 3/5. Ja tota... Tämäkin maistuu tupakalle kyllä. Tässä ei ole ehkä niin paljon aromeita kuin noissa aiemmissa. Tämä oli tämmöinen selkeästi kyllä mieto, vähän niin kuin juhamieto, mutta sekunnin sadasosan jäljessä kuitenkin niitä muita. Tämä oli tosi pehmeä ja aika smoothi, mutta tuossa tuli myös semmoinen fiilis, että olisi pitänyt vetää jotenkin paljon enemmän, että siitä saa sitä. Ja toinen, mikä mulle tuli mieleen, niin nyt meillä on pelkästään niin kuin punaista, sinistä ja laittaa. Ja ei lainkaan vihreätä, eikä myöskään klikkejä selkeästi näköjään ole. Jästä sä oot ammattilainen, siis sä oikeesti huomaat tällaisia eroja? Klikkejä ei ole. Joo, tai siis mitä vittua, olisi toi vittuilu? Kyllä sä nyt tunnistat vihreän röökin. Meillä on ollut punaista ja vihreä sinistä, että mistä vitusta sen tiedät? Guess. No guess. Okei. Sepö. Tää meni mun suosikki, arvosana. Eikö mä sanonut? 4/5. Okei. Mä sanon, okei, siis helppouden takia. Tämähän on niin kuin menee kärkeen, koska tämä on sellainen, että niin hei, mä voin näyttää coolilta röökaajalta, mutta tämä ei tunnu niin pahalta. Niin siinä mielessä niin kuin ehdoton korkean arvosana multa mä annan 3 tälle, koska tämä oli helppoa ja samalla tavalla, niin kuin, että niin, tämä on sellainen rööki, jonka voisi esitellä äidille. Tämä on nimenomaan semmoinen äitienpäivälahja rööki, että niin tästä niin kuin helposti pääsee sisään ja niin tämä on semmoinen helppo tapa aloittaa tupakan poltto. Että jos joku niin kuin miettii himassaan, että niillä on aloittaa, niin tällä pääsee helposti käyntiin. Siis tämä on just semmoinen, niin kuin sanoin, joka päivä tupakka, että tämä on sitä, mitä mä poltin. Helppo vetää se askipäivässä, jos toinenkin, jos siltä tuntuu. Ja erittäin miellyttävä, mä annan sen 4/5. Kyllä, tämä on semmoinen ala-aste rööki. Tämä on nimenomaan ala-aste rööki. Kyllä. Ja niistä on hyvää hintaa ala-aste lyhyestä tupakastakin, kun myy. Mikä on going rate niin ala-asteella sen röökiä? Kyllä mä veikkaan, että se on jotain ihan euron saa per rööki ihan helposti. Euron? Joo, kyllä helposti. Paljon rööki maksaa nykyään, rööki maksaa aika paljon nykyään. Paljon se maksaa aske muuten niin kuin silleen about? 5,50 tapaa. 5,50? Muistatteko se maksoi alle 5,50? Muistan, kun maksoi alle. Kun aloitin, niin maksoi LM:n askikaan jotain 3,20. Joo, se oli halpaa rööki. Se oli halpaa rööki. Sitä pystyi vetämään ihan siis koko ajan. Työttömyystuella silleen röökiin. Joo, silloin 15-vuotiaana työttömyystukea nostaneena, niin... Sätkäkamojen hinnat on noussut kans tosi paljon. Mä muistan silloin, kun me itse käärittiin sätkiä, niin oli 2,50 maksimissaan se toppa. Aivan, nykyään no. Se on ihan sikana paljon enemmän. Okei, se ei ole enää halvempi vaihtoehto välttämättä. Onhan se. Häh, mä sain viestiin. Joo, ei se mitään. Joo, siirrytään sen eteenpäin. No niin. Tunteeko keukut alkaa taas peittää? Pasi. Yeah, Jarkko. Mites tota, semmonen juttu tuli mieleen. Mitä kaikkea te olette polttanut? Tai silleen niinku röökiä. Tätä tarkoitin. Siis mitä värejä? Hyvä, kun kysyit, niin tota, itsehän oli sellainen, että kun silloin poltin monia vuosia ja tein aina niin, että ostin aina erilaisen röökiaskin, koska mä halusin maistaa kaikkia erilaisia röökejä, mitä löytyi. Ja kyllä mä niinku huomasin, että niissä on eroja, kun on tupakkaa ja tupakkaa. Ja siinä on semmoista vähän pientä seikkailufiilistä, mutta ei mulla tästä sen enempää. Kerro vaan, Iris. Minttu, me ei tarvita savukonetta tänne muuta. Ei tarvitakaan muuta. Mutta tiedätkö vaikka? Mulla oli tosi pitkä skaala. Mä aloitin vihreästä, sit mä siirryin punaiseen, sit siniseen, sit takas punaiseen, sit siniseen, sit siitä vihreäseen ja nyt takas siniseen. Ja sit välissä mä käärin. Onko pahempaa olemassa kuin vihreä tupakka? En mä tiedä, välillä se on ihan jees. Niin on musta mieskin.
Iiris tietää molemmat. Mä poltin, mä muistan, kun sitten niinku tupakonista tuli enemmän sellainen kännitapa. Se ei ollut sellainen, että mä en polttanut niinku vapaa-ajalla, vaan se oli sellainen, että no, nurdesta tuli käytyä kauseen kalleen. Mutta sen kännissä ja läpällä. Kännissä ja läpällä, joo. Ja, niin mä kävin Virosta sitten ekaa reissua ja mä ostin sieltä sinistä LM:ää. Ja sitten niin kuin esittelin sen himas silleen, että tämän mä niin kuin aion myydä, että mä teen rahaa tällä. Kyllä vanhemmat tiesi, että, niin, joo, että kyllä se omaa käyttöön menee silleen. Mutta sitten se lähti, sitten se siirtyi varmaan johonkin, kuten mä sanoin, että kameliin se sitten kasvoi siitä. Että, mut että, niin muista katkesko kamelin selkä? Joo, Raukka Parko. Peta soitti, että niin. PTA. You know. Tämä vitsi ei mene mihinkään. Ei mene mihinkään. Mut joo, sit se, mutta siis mun mielestä mentoli mä en ole ikinä polttanut. Mulla taas, vittu taas tätä rökimistä. Tämä otti kurkkuun. Niin alkoi punaisella, punainen LM ja punainen Marlboro. Ensimmäinen askel, minkä ostin, oli punainen Marlboro. Onko se niin kuin, että ei tiennyt muuta? Ei tiennyt muuta. Punainen Marlboro oli se ainoa tupakka-askel, mitä löytyy. Ehkä no. Punainen LM saattoi. Muistatko ne lapsikoot askeista? Muistatko, kun LM oli teinitupakkaa? Se oli semmoisessa teinitrendissä, että se oli hyvin hip-hop, 90-luvun hip-hop-mainen se aski, täynnä värejä ja täynnä semmosia. Siellä on piti. Joo, okay. Ja hyvin helvetti. Mutta siis ajat on muuttunut. Se kamelikinhan oli lapsille suunnattu maskotti alun perin. Mutta niin aloitin siis punaisella, sen jälkeen siirryin vihreäseen, sitten on ollut laiteessa vuosia. Sitten kun lopetin tupakan polttoa, viimeiset 2 vuotta oli oikeastaan niin klikkiröökejä. Eli niin fast forwardia LM eräältä nimeltä mainitsemattomalta ja sitten niin fast forwardia ja sitten Marlboron semmoista eräältä nimeltä mainitsemattoman semmoista minttusysteemiä ja tosi freshia ja tykkäsin niistä, koska siinä oli kuitenkin se sinisen tupakan normisetti ja sitten pystyi aina vaihtamaan lennosta vähän raikkaampaa. Sitten saisi semmoisen raikkaan hengityksen aina lopussa. Aha. Ja sitten arvosanat. Mä sanoisin, että 3/5 maistuu yhä tupakalle. Tässä ei nyt ollut niin paljon semmoisia aromeja kuitenkaan. Tämä oli vähän niin kuin semmoista suorempaa tupakkaa. Ei ihan semmoista pitkulaista, mutta suoraa. Mä oon sunkaan eri mieltä. Mun mielestä tämä oli tosi mausteinen. Tässä. Mulle tuli tästä mieleen se venäläinen rööki, mikä se oli, Diablo, jotka oli täysin mustia ja sitten se maistui vihreältä teeltä. Wow. Minttu on tehnyt, Iiris on tehnyt makumatkoja tupakan erikoiselle osa-alueelle. Tässä oli selkeästi enemmän makua kuin mun mielestä ykkösessä, kakkosessa ja kolmosessa. Jopa niin paljon, että se otti enemmän tuolla kurkussa, joka on aika outoa, kun pitäisi olla tottunut varmaan tässä vaiheessa. Tämä oli... Tämä on minusta parempi kuin noin muut ekat. Paitsi ei se ole yhtä kuin nelonen, joten mä annan tälle 3/5. Sanoitko tästä seuraavaksi? En, mä antaisin 3/5 kanssa. Mulle tämä oli hyvin mitään sanomaton tupakka, mä en edes muista oikeastaan mitään tuosta enää. Se oli hyvin perusrööki. Taas sitä samaa, mitä toi nelonen kelkä äskenen, semmoinen hyvin arkipäiväinen tupakka. En löytänyt mitään erikoisempia makuja, sieltä voi johtua sitäkin, kun tässä on poitettu 4 tupakkaa putkeen. 3/5, ihan perus, sama kuin äskeinen, kaunista. Sorry, mutku. mutku, pustimirkki perseeseen. Ja siirrytään seuraavaan. Sori Iiris, mä en tiedä, että sulla on sylkifobia. Ei, mä oon. Tää onkin sitten viimeinen. Onks tää jo 6. saatana? Noniin. Eiks me skipattiin kun viemme viimeistä. Mä oisin voinut polttaa nyt vaikka kuinka paljon. Haetaanko lisää röökiä? Anna me mennä Iiris. Hei, Fasi, muistatko sä, kun oli nuorille sillä, että niin ei ollut sötkäreitä, niin sitten kun nussittiin, niin toinen ei mitään toisen tupakka. Nussitaanko? Joo, nussitaan. Ja tässä seuraa Pasin ja Jarkon välistä nussintaa. Lopputulos on kiimaisevan kuuma, kuin hornan piippu tuo savu tulee tuolta. Kiimaisevan kuuma? Ei se ole sana. Tosi kiihottava tai tosi romanttinen. Olet kuuma kuin hornan piippu. Kuulostaa, mulla on sellaisia seksipuhelin äänikkäitä himassa, niin vittu, ne on kyllä avoin tota tasoa. Onko se koskaan soittanut seksipuhelimella? Olen. Onko se nauhoittanut niitä puheluita? En ole. Mä oon nauhoittanut niitä puheluita. Mun faija oli, ennen kuin jäi eläkkeelle, oli seksipuhelimessa töissä. Edessä nimeltä mainitsemassa puhelinoperaattori yrityksessä töissä, niin meillä oli periaatteessa niin kuin ilmaiset puhelut himasta.
työpaikkaa etuna. Ja tota, sehän tarkoitti sitten sitä, että niin pystyi soittamaan 9700 linjoihinkin, ainakin tietyn aikaa ennen kuin ne muuttui, meni sitten sen budjetin yli, joka joutui sitten erotuksen maksamaan, niin minähän soitin niihin nauhoitteisiin sitten ja kuuntelin. Ja shokeroin hetki oli, kun mä soitin, että mä en koskaan totta kai uskaltanut ruveta soittamaan niin kuin suoraan puhelua, että, tai niin kuin, että juttelisin bongan sellaista niin nauhoite. Niin tota, sitten yhdessä vaiheessa oli sellainen yö ja minä soitin sen linjalle siellä peiton alta, oli oman puhelin huoneessa. Ja tota, sitten mä kuuntelin, kun nainen siinä, että niin, oi, mä olen kontillani ja tällaista, mitä sä haluaisit tehdä, mitä sä haluaisit tehdä mulle? Ja sitten yhtäkkiä sieltä linjalta kuuluu toisen meidän ääni, haluan panna sua perseensä. Sitten mä olin se, mitä vittua, mä en olekaan yksin. Onko Paija toisella linjalla siellä kotona? Ruukkasit sä koskaan niillä? Ei, mutta se oli niin yleinen linja, että se olikin live-lähetys. Silleen, mä olin sellainen, mitä vittua, iskin sitten okay, puhelimen kiinni paniikissa. Get together. Eikö sano perseellä, mä sanoin takapäin. joka oli söpö kanssa. Pääsää. Takapäin. Mä enää muista, kun tästä on niin pitkä aika, mutta puhuttiinko se parhaista röökikokemuksesta vielä? Me puhuttiin parhaat seksipuhelukokemukset. Ai niin se oli se, joo, totta kai. Mutta mä voin kertoa siitä, että voitaisko me tehdä sellainen seksipuhelinvertailu? Otetaan numeroita ja soitellaan. Kui hyvä idea. Vitun hyvä. Kuka maksaa? Se on muuten hyvä kysymys. Ne on helvetin kalliita puheluita nimittäin oikeasti. Se on ikävää niin kuin vanhemmillekin esittää sitä puhelinlaskua. Mä homman sponsori. Yksi semmoinen niin kuin mielekäs kokemus oli kerran semmoinen, että katoin isoveljeni luona tällaista taide-elokuvaa ja me juotiin viskiä ja poltettiin siinä samalla röökiä pornoa sisätiloissa. Ja se oli oikeastaan pornoa ja vähän meni kädet sinne tuon tänne. Mitä insestiä? Mitä? Eikö ei? Mutta siis niin kuin se oli ihan hyvä semmoinen. Insesti on hyvä tupakkamerkki. Niin on muuta, joo. Insesti lailliseksi. Niin Iiris. Mun täytyy yhä miettiä pieni hetki. Taas? Okei. Okay. Hyvä tupakkakokemus, toi oli tosi jännä. Mä muistan vaan niin ekan kerran, kun mä tajusin, että niin vitsi, kun tupakka tuntuu hyvälle. Se oli, mä olin lähdössä niin kuin baari-iltaan ja lähdin kävelemään sitten asuin Punavuoressa ja kuljin sitä. Siinä oli vielä koffin tehdas siinä, missä nykyään näitä, siinä on edelleenkin näitä kutosratikan kirppistä vastapäätä, blää, siinä oli koffin tehdas ennen. Ja sitten siinä kuljin ja mä ajattelin, että mulla on sellainen outo fiilis, että niin mikä tää on, mitä mun keho kaipaa. Sitten mulla oli yksi rööki, mä syytin sen ja sitä mun keho kaipasi. Mun keho kaipasi röökiä. Sitten mä kävelin siinä baariin ja poltin sinistä LM:ää ja mulla tuli tosi hyvä fiilis. Se on ainoa hyvä muisto, mikä mulla on röökistä. Ei mulla ole mitään tuommoista yksittäistä tosi hyvää muistoa röökistä kyllä valitettavasti. Kaikki on ollut hyviä muistoja ja mulla on hirveä ikävä sitä, no ei todellakaan. Mulla on ihan hirvittävä huono olo tällä hetkellä. Mä oon koko päivän vetänyt nuuskaa, mulla on täydellinen nikotiini yliannostus. Mulla heikottaa, mua heittää päässä, mä haluun pois täältä vitun tupakkakopista. Milloin me palastetaan voittaja? Tää ei ole se niinku hetki, mikä on sulle paras muisto röökeistä. Tää on kyllä paras, koska mä oon hyvässä seurassa. Ja... No, oot sä Iiris miettinyt? No mulle tulee vaan yksi mieleen. Meillä oli ollut hauskat jatkot ja sitten oltiin jääty sinne porukalle ja sitten vedettiin kessua sisällä ja oli tosi kaunis semmoinen takavalolamppu ja tämä jäbä, johon siihen aikaan mä olin tosi ihastunut, niin se veti röökiä ja mulla oli kamera messissä ja se näytti tosi kauniilta, kun se savu tuli sieltä ja valo sen takaa ja mä vedin itsekin kessua ja sitten mä otin siitä valokuvan. Sääli, että se ei onnistunut. Se suhde vai se kuva? Kumpikaan. Ei se mitään, sen jälkeen sulla on ollut satoja suhteita ja ne on kaikki onnistunut. Kiitos. Ja mun täällä katsoa, että totta kai, että jos haluatte treffeillä Iiriksen kanssa, niin laittakaa peniskuvia Minttu@muun tv.fi. Minttu, Iiris valitsee niistä. Minttu aluksi karsiin. Ei ehkä anna parhaita Iirikselle, mutta että jotkut jämäpalat sinne, ne juustosuikerokuvat menee Iirikselle. Ja Mustille on oma kansiosa totta kai. Mut niin, olis me nyt sitten jotain voittajan valintaa vielä tähän loppuun? Ei me ole arvosana tälle vikalle. Mä en muista yhtään, millä se maistuu. Siis 3/5. Helvetin hyvä. En muista. Kyllä nää parani loppua kohden. Tää vika oli kanssa sellainen taattu 3/5. Joo, kyllä parani. 4/5 mä sanoisin. Tää oli aika kiva. Semmonen kevyt, mut siinä oli kuitenkin maku.
Mä myös sanoisin 3/5, ja tuli itse se mieleen, että muistatteko te tämmöistä kouluajalta, että monet ohjeistit, jos haluaa tekeytyä kipeäksi, ettei tarvitse mennä kouluun, niin söi sen röökin. Kyllä. Täyttä kusetusta kokeilin intissä, enkä tullut kipeäksi. Ei, mutta kai mun avopuoliso on sanonut, kihlattu on sanonut, että hän teki sitä myös, että niin tupakkaa puremalla sai ihan niin kuin vähän oma ruumiin lämpötila nousemaan. Oi kauheeta, en ole koskaan tuollaista kokeillut. Mä olisin varmaan pitänyt ottaa se filtteri syömättä siitä, niin siinä olisi voinut tulla sitten niin. Jotain. Mä, joo, en, mut joo. Joo, kyllä. Joo, eli arvosanat on annettu. Kyllä vain, ja tähän hetkeen varmaan otetaan sellainen pieni, ihana, raikkaan ilman tauko. Ei mitään turhia, nyt savukone päälle ja jatketaan iltaa. 4000 markkia. Se vielä piti kysyä, että ootteko vetänyt piippua koskaan? Minä olen vetänyt nimenomaan maissipiippua ja piippu on vitun hyvää. Piippu tupakka tuoksuu niin hyvältä. Se tuoksuu niin hyvältä ja mä haluaisin oppia polttaa piippua. Mä oon viimeksi polttanut piippua vuonna 2003 Porin jatseilla ja se oli ihanaa aikaa, mutta se tekniikka on niin vaativaa, se on jäänyt ja jos mä poltan nykyään, poltan pikkusikareita. Ja itse asiassa mulla odottaa himassa ensimmäisiä lämpimiä kunnon parvekkeleen. Mulla on iso Kohiban sikari, jota mä odotan, että mä pääsen sen polttaan. Siis se tekniikka vaatii, että se on niin piippu, sitten siinä puru ja sitten se sytytät. No niin, mutta eihän se pysy, siis sehän ei kyde loppuun asti, kyne, kolki. Ja siis paras kynekologi kokemus. Ei, mutta siis sullahan se pitää tumpata sitä sillä pitää tiiviä, koska muutenhan se sammuu se piippu siellä. Et sä et voi vaan syyttää, ei se pala loppuun asti. Että niin sitä pitää silleen painella ja se elää se tupakka siellä ja näin. Vittu, sä oot saanut monimutkaiseksi ollut piipun polttamisen, mutta kerro vaan Pase. Mulla on ollut gettopiippukokemus, eli silloin kun aloittelin tupakan polton, niin kävi hakemassa Itäkeskuksessa Itä-Helsingin vaarallisilta ja kylmiltä kaduilta piipun semmoiselta ei-suomalaisen pitämältä kulmakojulta jotain muutaman euron maksavan maissipiipun ja sitten hakemassa siltä vakio niin tupakkakaupassa, eli mikä on Sörkan, niin yksi kiska oli tällainen. Vuosaarista matkustettiin metrolla ostamaan tupakat Sörkasta asti, koska sieltä sai jokainen. Ostin kultaista bonusta ja iskin sitä piippua ja sitä polttelin aina niin fiiliksissä, koska se oli kuitenkin hyvin aikuismaista ja hyvin kovaa ja hyvin erilaista ja ihan vitun perseestä. Iiris vinkki, jos sä haluat olla ruma, niin polta piippua. Ajaa. Piippu vanhentaa 30 vuotta. Ja piippu ei sovi vaan naiselle, joten polta tupakkaa sen pitkän holkin kautta. Tuo on seksististä. Kyllä sopii naisille, jos on oikeanlainen piippu. Kervaan Iris. Olen me joskus piipusta polttanut. Se oli ihan kiva. Imit piipusta taivaat. Se on se biisi, mä en tiedä mikä päin. Mutta siitä tuli myös mieleen, eli nämä suklaaröökit. Ja jos muistatte, kiskoilta sai niitä, jotka oli röökin näköisiä. Se oli hyvin, nyt kun ne jälkeenpäin miettii, niin tietyllä tavalla mielenkiintoista, että semmoisia myytiin, nehän kiellettiin. Miten se lakritsipiippu? Miten se lakritsipiippu? Onko se tällä päivällä? On niitä Ruotsin laivalla edelleen. On niitä. Saa ihan Viro ja Ruotsin laivalla. Kyllä tuolla K-marketistakin taitaa saada sillä. Joo, kyllä. Ja siis ne on nykyään ihan perseestä, kun niin vittu putoaa aina se piippu pää, että se roikkuu tossa, kun se ei pidä. Se laku on jo nykyään semmoista vittu pehmeätä paskaa. Aivan perseestä. Ihan perseestä. Mutta mitä vittua sä kysyit? Tuu suklaatupakasta. Mä syytän suklaatupakkaa, se on ohjattu mut saamaan tupakan polton aikaiseksi. Tupakkapurkat on edelleen vahvasti mielestä myöskin. Niin kyllä, mutta niitä oli siis oli niinku tupakkakääreeseen sellainen putki niinku purkkaa oli, mutta siis oli tupakkakääre päällä. Se oli tupakka-asken näköinen. Tuleeko siitä se, että syödään tupakkaa, että nousee ruumiin lämpötila? En usko, että ollenkaan tulee siitä, vaan tämä kaikki perustuu tieteelliseen faktaan. Hyvä. Ja nytten pieni luova tauko. Meillä on pissäät. Tervetuloa takaisin. Kolme kessua, kiitos. Juho ei lasketa, koska Juho on homo. Joo, nyt kaikki röökit on poltettu. Me aloitettiin minisikariksi, minisikaria arvioida, koska paska tuottaja. Ja meillä on tietenkin tässä voittaja, ja voittaja paljastetaan aivan tuota pikaa. Häviäjä oli tietenkin, voitteko arvata mikä? Se on se nortti. Olisiko se ollut se nortti sitten? Tässä on helppo arvata, koska me paljastettiin tuossa jo ennen kuvauksia tai tämän jatkamista, että mikä oli häviäjä, joten tässä oli ihan helvetinmoinen yllätysmomentti. Ja eikä lähdetä paljastaa tää voittaa täältä. Oi, ja nyt on suuri urheilu. Mutta hei Iris, miltä nyt tuntuu?
Itse asiassa mä mietin tossa, kun me käytiin äsken ulkona röökillä, että tuntuko se niin paljon pahemmalta, kun me oltiin tässä pöydän ääressä, koska me ollaan sisällä. Koska sit kun me mentiin ulos ja mä vedin sitä mun normaalia kessua, niin mulla oli paljon parempi fiilis. Se on aina silloin, kun tupakkakopissa on baarissa aina sama juttu. Niin. Saanko mä sanoa perkele, kun siis oikeesti vaikka se baari tupakkakielto tuntui niin saatana perkeleen kovasta jutulta, se ei pahatelta silloin, niin näin niin kuin periaatteessa, kuinka paljon mukavampia baarit on nykyään, kun niissä ei leiju se rööki. Että sinänsä ehkä ne päättäjillä on jotain saatanan perkeleen järkeä. Mut vittu kun ne päättäjät saatan siellä vittu poterossa, ne ei vittu tee mitään. Vittu, sit työmies menee baariin ja sit se haluu vittu vetää se rööki pitkän työpäivän jälkeen. Ja joku vittu virkamies tulee siellä sanoo, että vittu et vedä sitä rööki, kun vittu terve. Vittu mä sanon, että vittu et niinku, sulla on mitään asiaa sanottas, mitä? Ja me voidaan paljastaa, että meidän voittaja. Ja meidän voittaja herran on... Herran näytä, mikä myötää. Tässä on nyt vittu jännitystä ilmassa. Ah, sorry. Käyttäytykää. Drum roll, please. Se tulee editys. Ei voi olla totta! Punainen väri. Mä oon erittäin yllättynyt. Niin on mäkin. Mä luulen, että se oli se extra white, sellainen joku mauton tupakka. Mä ootin, että se on joku sininen LM tai sitten joku. Siis hyvin tosi laitti tupakka, mutta siis oliks tää nyt se, mitä me... Ois tää nelonen? Mikä numero tää oli? Nelonen. Elikkä tää oli just se, mitä me kaikki kehuttiin, kuka arkipäiväinen tupakka ja äitienpäivä lahja ja vittu kaikki mahdolliset. Punainen LM. Pistetäänkö tupakaksi? Pistetään tupakaksi. Siis kuinka hirveätä myrkkyä noitten muiden on täytynyt olla, että punainen lämä maistuu parhaimmalta? Ei suka muuta. No jutus kai. Ei. Joo, siis se on kyllä paljon pakko, kun se oli meidän formaatissa. Siis okei, mä oon erittäin... Onko tää niinku, oliko tästä ainoa LM, että se oli niin paljon mienompi kuin muut? En tiedä, nyt olisi mielenkiintoista kyllä tietää myös ne muut tupakkamerkit. Saadaanko me tähän scrollina balanssina tähän alle vai näytän sinne meille? Se on vähän paha nähdä, kun me ei sitten jälkiedetys nähdä tällä hetkellä reaaliajassa. Mulla ei sitä reaktiota. Hyi vittu! Hei, kyllä siis setto ilmeisesti on meille tulossa, vai onko meillä? Meillä tällä hetkellä meidän tuotantotiimi neuvottelee tuolla, että miten meidän tätä ohjelmaa tehdään. Sillä välillä, kun tuotantotiimi neuvottelee, niin Iiris, mitä sä normaalisti poltat? Mä poltan Lucky Strikein sitä lisäaineetonta hippiröökiä. Lucky Strike. Tää ei jostain yllättänyt mä yhtään. Jarkko, sä poltit silloin joskus käsittääkseni, niin mitä sä poltit silloin? Kun mä en muista. Mä muistan vaan, että se eskalo tosiaan, kuten mä sanoin, siihen kameliin. Ja mä en muista, mitä ennen se käyrä meni sitä. Siis se alkoi vaalean sinisestä LM:stä ja sit se nousi kameliin asti, mutta että, niin mä en oikeesti niin muista, mitä siinä välissä on ollut. Mulla poltin yleensä arkipäivisin silloin, kun en juonut, niin normaalia siis forwardia tai fast forwardia. Silloin, kun join, niin yleensä punaista Lucky Strikea. Ja minä vedin yleisesti punaista Chesterfieldia. Okei, me pystytään... Homo. Me pystytään varmaan sanomaan, että tämä oli se numero... On. Tämä ei ole mikrofoni. On. Tämä oli se numero kakkonen vai kolmonen. Okei. 6 euroa, jumalauta. 6 euroa. Ja tämä ei ole vieläkään mikrofoni. Mikä oli punainen onko Marlboro hävittänyt? Mikä numero oli punainen mallu? 1! Mä arvasin sen oikein! Woo! Onko tää elämän suuria hetkiä? Vittu sä oot luusari. Mä tiedän. Kato, Marlboro on hävittänyt tekstissä askista. Ja on se siis tolleen painettuna, mutta okay. Jokainen tunnistaa, se on edelleen formula-auto. Lucky Strike. Punainen, missä vaiheessa toi tuli? Mä sanoin jossain vaiheessa kans, että maistuu punaiselle Lucky Strikeille, mutta ei ollut kyllä femma. Kutonen. Tää on se, mitä Iiris polttaa. Oliko se, mitä sä poltit? Ei, kun mä poltan sinistä. Okei, joo. Niinhän sekin. Mut et maistanut, joten et ole uskollinen merkillisä. Palmalli punainen. Sais toi ihan paskimmat arvosanat. Mikä toi oli? Kakkonen. No, Nortti sai paskimmat. Joo, mutta eiks tääkin sanoo huonot? Kamelia! Kamelia! Sun vanha suosikkia. Miltä nyt tuntuu? Jari Porttinen. Onko tää vitonen sitten? Hienoa. Onpahan siinä herkullisia tupakka-aineksia ympäri maailmaa. Tässähän tulee ihan nälkä. Nyt on kyllä pakko sanoa tähän väliin, että jos olisin ulkona polttanut näitä röökejä, niin ei olisi kyllä tuntunut yhtään samalta, koska siis musta alkoi tuntua, että helpotti ja rööki alkoi maistua paremmalta, mitä enemmän loppua kohti mentiin. Siis mä pystyn sanoa, koska mähän en polta, niin mulla oli kyllä sama reaktio.
Ehkä se on ehkä järkevämpääkin mun kohdalla, mutta kun sä oot röökaa, niin se on aika outo, että sä olet näin. Niin, mutta koska mun mielestä yleensä toi kameli maistuu ihan sikavahvalta ja mä en digaile polttaa sitä. Hyvä pojat. Niin, niin tota, mut nyt se maistuu tosi hyvältä. That's weird. Mä tota sammutin mua, hetkinen, tota, jaa, okei, nyt Pasi kokeilee jotain uutta. Kaikki kerralla. Ei. Tästä se lähtee. Ei. Pasi, sulla ei varmaan testamenttiin, mutta mä voin varmaan jotain siellä kirjoittaa itsestäni. Tota, voidaan tähän loppuun sillä, että niin kuka teistä on siistävä näköinen jätkä röökin kanssa? Kaikki julkis on yhtä saatana rumia idiootin näköisiä. Mietti sellaisia niin kuin ihmisiä, jotka on niin kuin poseerannut rööki huulessa, niin kuka on siistejä? Onko se Vesko, onko se Jimi Hendrix, onko se James Dean? Joo, ei niin kuin meistä vaan, okei. Okay. Mm. Mä en tiedä. Mä sanoisin, että niin kuin Ville Valossa on jotain aitoutta. Mä en saa sen enempää tästä niin kuin asiasta avautua. Terveisiä kotiin, Pasi ei ole lopetanut tupakapuolta. Terveisiä oli lopettanut, mutta tämän se taas teki. Joku se oli ikoninen. Mä sanoisin, että niin en mä sano itse asiassa, mutta James Dean tulee ekana mielenkiintoinen röökiin, mutta sanotaan näin, että niin Jimi Hendrix on aika siistin näköinen röökin kanssa. Tämmönen uusi italialainen, tai no uusi ja uusi vuosi sitten tullut taideleffa, niin jossa päähenkilö vetää röökiä. Se oli aika siistin näköinen. Taideleffa vetää röökiä? Mikä vittu? Jännä! Just se! aika laaja. Elokuvan nimi oli Suuri kauneus. Suuri kauneus. Kyllä. Mulla on ehkä Marco Pierre White, eli siis brittiläinen kokki, joka on muun muassa Gordon Ramsaytä opettanut. Miten kokki voi vetää röökiä? Sehän pilaa makuaista. Mitä sitä nyt silloin ajattelemaan? Semmoista pieniä juttuja. Kuitenkin useamman Michelin starin tehtiä ja niin poispäin. Hyi vittu, tuo oli kyllä suuri virhe, mitä mä oon tehnyt pitkään aikaa. Hän näytti hyvältä tupakan kanssa. Päätetään tämä ohjelma siihen, että Juho vetää röökiä nenää. Ja, okay, ja hei, sanotaan me loppuun vielä, että niin kannattaako tupakoida? Eihän se nyt kannata. Eihän se kannattanut! No eihän se kannattanut! Tähän väliin, pakko sanoa. Mun mielestä tupakointi ei kannata, mutta mulle ei olisi mun parhaimpia kavereita ilman Torkkelin röökipaikkaa. Pakko sanoa, että useammassakin työpaikassa olisin ollut aika helvetin yksin, jos en olisi mennyt tupakkapaikalle tupakoimaan. Mä olisin totta olla ilman tupakkaakin juttelemassa ihmisten kanssa, mutta kyllä ne katsoo vähän kerran. Niin, minä olisin ollut täysin yksin, olisin tappanut itseni. Mutta nyt vedän tota nenään röökiä ja... Koska mikään ei ole paras tapa kruunata kuin se, että Juho on vitun ärsyttävä idiootti, niin laitetaan nenään lucky strikea. Onks tää onnekasta? No joo. Sulle se toinen sijarain kanssa, siis sä saat kaikki parhaat savut. Okei, Jarkko käsittelee. Nyt se. Tuossa on hyvä kokemuksia tuon kautta. Joo, vähän alkaa kyynähti. Kokemuksesta oppii ei koskaan enää. Ensi kerralla impataan liimaa. Suuri butaanivertailu tulossa muun TV:lle. Butaani itse asiassa pystyy tappaa itsensä. Tykkäsin Arku vielä siitä, että sun päälle kustaa. Onko sä tykännyt siitä, että sun päälle kustaa? Koska siis mä voin kustaa, jos... Oletko sä Arku lakannut kusemasta sun vaimon päälle? Joo, tästä on hyvä päivä. Tota, pitäisikö vielä lopettaa? Mä niin kuvittelen, että kaverit on pois päällä. Mä... Viimeiset kommentit. Et se nyt vittu voi enää jatkoa! Näin loppuu vielä. Mikä oli oma lemppari? Yllättikö voittaja? Minkäköhän mä näistä arvioin omaksi lemppariksi? Dunno. Nyt mä en enää muista. En osaa sanoa. En mä muista enää.
Jos mä vaan pitäisin mikkiä tässä, niin Eriksen vieressä. Joo. Joo. Pidät vaan pidempään ne. Tervetuloa 17 Moontalkerin pariin. Ei ruveta vielä. Täällä. Tää on loppu jo, Juho. Tää on loppu, kun mä sanoin. Mä oon tosi yllättynyt siitä, että mikään näistä ei ole sellainen ultralaitti. Mä oon yllättynyt, että oikeesti mä pelkäsin, että on just tätä, että Koskinen on käynyt. Kun se antais paskan vitu homo-luotteja käydä hakemaan. Siis edelleen, että pelkästään punastroikia tai tommos niinku vahvaa. Se kertoo enemmän ostajasta kuin muusta. Mutta se kans kertoo myös meistä, että me odotettiin, että siellä on sitä laitteja ja muuten me myös automaattisesti niin me luultiin, maistettiin että sitä. Että tässä olisi jotain laatua tässä arviossa. Ei ollut arvioijissa eikä ollut arvioitavassa. Niin. Ehkä me ansaittiin tää. Ehkä. Voitte pysäyttää ne vitun kameran pikkuhiljaa. Taisko nyt kuitenkin vielä viimeisen kommentin?